Venäjän keisarikunta ajautui vuonna 1917 sekasortoiseen ja kaoottiseen tilanteeseen vallankumousten puhjettua Venäjän kärsittyä mittavia sotilaallisia tappioita ensimmäisessä maailmansodassa Saksan ja Itävalta-Unkarin keisarikuntia vastaan. Venäjän ajautuminen vallankumoukseen mahdollisti Suomen itsenäistymisen vuoden 1917 aikana. Kuitenkin vallankumousten seurauksena julkinen järjestysvalta, santarmilaitos ja armeija olivat romahtaneet myös Suomessa. Järjestysvaltaa Suomessa olisikin kaivattu, sillä maailmansodan tilanteesta johtuen Suomessa kärsittiin elintarvikepulasta, ruokamellakoista, työttömyydestä ja lakoista. Tilanne johtikin loppuvuodesta 1917 väkivaltaisiin yhteydenottoihin, eikä viranomaisia ollut ylläpitämässä järjestystä. Vuoteen 1918 tultaessa Suomi oli poliittisesti ja yhteiskunnallisesti jakaantunut jyrkästi oikeistoon ja vasemmistoon. Päivä päivältä yhteistyö näiden kahden leirin välillä näytti yhä mahdottomammalta. Vasemmisto muodosti järjestystä ylläpitämään punakaarteja, joiden vahvinta tukialuetta olivat erityisesti Etelä-Suomen suurimmat kaupungit. Oikeistolaiset voimat muodostivat puolestaan järjestyskaarteja, joita alettiin kutsua suojeluskunniksi. Suojeluskuntia perustettiin ympäri maata, mutta niiden vahvimmaksi tukialueeksi muodostui maaseutu ja erityisesti Pohjanmaa. Товарищи! Рабочая крестьянская революция, о необходимости которой все время говорили большевики, совершилась! Samaan aikaan Venäjällä oltiin Leninin johdolla viemässä sosialistista vallankumousta eteenpäin, ja sosialistiset aatteet levisivät myös Suomen vasemmiston keskuuteen. Lenin kehottikin suomalaisia sosialisteja ottamaan vallan itselleen punakaartien avulla, Lenin luvaten samalla asetoimituksia Suomen punakaarteille. Tilanne kiristyi tammikuussa 1918, kun Suomen eduskunta, jossa porvarillisella puolueella oli enemmistö, antoi senaatille eli hallitukselle valtuudet muodostaa suojeluskunnista Suomen virallinen armeija pitämään yllä järjestystä ja riisumaan vielä Suomessa olevat venäläiset aseista. Venäläisten riisuminen aseista alkoi Pohjanmaalla tammikuun viimeisinä päivinä kenraali Carl Gustav Emil Mannerheimin johdolla. Punakaartit eivät hyväksyneet suojeluskuntien julistamista Suomen armeijaksi, vaan aloittivat vallankumouksen Helsingissä 28. tammikuuta 1918, eli samaan aikaan, kun suojeluskunnat riisuivat Etelä-Pohjanmaalla olevat venäläiset aseista ottaen maakunnan haltuunsa. Osa senaattoreista ja muista porvarillisista poliitikoista pakeni suojeluskuntien tukialueelle Vaasaan, punaisten lakkauttaessa senaatin ja korvatessa sen Suomen kansan valtuuskunnalla, eli punaisten hallituksella. Punaiset joukot saivat helmikuussa 1918 nopeasti haltuunsa Etelä-Suomen suurimmat kaupungit, jossa vasemmiston kannatus oli muutenkin ollut suurinta. Punakaartit julistettiin kansanvaltuuskunnan virallisiksi joukoiksi ja ryhtyi hyökkäämään kohti pohjoista suojeluskuntien tukialueella. Punaisten joukkojen selustaan jäi eteläiseen Suomeen kuitenkin valkoisten eli suojeluskuntien hallitsemia alueita, kuten Siutio, Kirkkonummi Länsi-Uudellamaalla ja Porvoon alue Itä-Uudellamaalla. Punaisilta joukolta menikin helmikuussa useita viikkoja näiden alueiden haltuunottoon ja suojeluskuntien vastarinnan nujertamiseen. Myös valkoisen Suomen alueelle eli suojeluskuntien hallitsemaan osan maata jäi punaisten tukialueita, joista tärkeimmät olivat Oulu, Kuopio ja Varkaus. Näissä teollisuuskaupungeissa oli suhteellisen vahva punakaarti, eikä kaupunkien suojeluskunnilla ollut edellytyksiä niiden nujertamiseen ilman maaseudulta saapuvia apujoukkoja. Oulun valtaaminen oli kriittinen suojeluskunnille, sillä valkoisen Suomen oli tärkeää turvata huoltoreitti Ruotsin rajalle. Oulun suojeluskuntien saadessa apujoukkoja etelästä punakaartin vastarinta lopulta nujerrettiin helmikuussa taistelussa, jossa kuoli kaikkiaan 70 henkeä. Savossa punakaartin vastarinta kesti aina helmikuun loppupäiville saakka. Kummankin osapuolen puhdistettua selustansa helmikuussa alkoi rintamalinja punaisen ja valkoisen Suomen välille muodostua linjalle Pori, Ikaalinen, Vilppula, Varasjoki, Heinola, Savitaipale, Lappeenranta, Antrea.
Rintamalinja on sikäli harhaanjohtava termi, sillä se tuo mieleen lähinnä Keski-Euroopan juoksuhaudat ensimmäisestä maailmansodasta. Suomen sisällissodassa rintamalla tarkoitettiin lähinnä tärkeimpien rautateiden ja maantieristeysten haltuunottoa. Joukkoja oli rintamalla harvakseltaan ja rintamalinja melko epämääräinen. Punaisten joukkojen tavoitteena oli edetä pohjoiseen ja vallata valkoinen osa Suomea. Tarkoituksena oli ulottaa vallankumous ja kansanvaltuuskunnan valta koko Suomen alueelle ja tehdä siitä todellinen Suomen hallitus. Punaisen Suomen alueella kansanvaltuuskunta, joka koostui vasemmistolaisista poliitikoista, korvasi senaatin ja eduskunnan. Punaisessa osassa Suomea myös oikeusistuimet korvattiin vallankumoustuomioistuimilla ja vasemmisto kaappasi vallan useissa kunnanvaltuustoissa. Kansanvaltuuskunnan ote punakaarteesta ei kuitenkaan ollut vahva, sillä kaartit toimivat paikallisella tasolla, ottaen ajoittain oikeuden omiin käsinsä, josta seurasi niin sanottu punainen terrori, jonka seurauksena noin 1600 ihmistä murhattiin punaisten hallitsemassa osassa Suomea, monet murhatuista vangiksi jääneitä suojeluskuntalaisia. Valkoisen Suomen tavoitteena oli puolestaan ottaa koko Suomen takaisin laillisen senaatin ja eduskunnan hallintaan. Tavoitteena oli myös poistaa jäljellä olevat venäläiset sotilaat Suomesta ja siten viedä Suomen itsenäistyminen loppuun saakka. Helmi- ja maaliskuussa toteutetut punaisten joukkojen hyökkäykset kohti pohjoista tyrehtyivät nopeasti suojeluskuntien vastarintaan. Tärkeimmät taistelut käytiin Tampereen pohjoispuolella, Vilppulassa ja Ruovedellä, josta punaisten oli tarkoitus edetä tärkeän rautatieristeykseen Haapamäelle. Samaan aikaan punaiset yrittivät läpimurtoa myös Karjalassa ja Satakunnassa, mutta nämäkin hyökkäykset torjuttiin. Punaisten joukkojen hyökkäysvaiheessa valkoiset ja punaiset joukot olivat miesmäärältään kutakuinkin tasavertaiset, noin 85 000 miestä kummallakin puolella. Molempien puolten rivimiehet koostuivat lähinnä aseistetuista siviileistä, joilla ei ollut sotilaskoulutusta tai kokemusta taistelusta. Punaiset joukot joutuivat taistelussa kuitenkin alakynteen heikon johtamisen vuoksi. Punakaartien esikunnan johdossa oli suurimmaksi osaksi miehiä, joilla ei ollut minkäänlaista kokemusta tai koulutusta armeijan johtamisesta. Vain muutamalla punaisten joukkojen komentajalla oli kokemusta Venäjän armeijan palveluksesta, kuten punaisten ensimmäisellä päälliköllä Ali Aaltosella. Pienempien punaisten joukko-osastojen johtaminen oli myös epämääräistä. Joukot valitsivat keskuudestaan päälliköitä, jolloin suosituin, mutta ei välttämättä kyvykkäin mies valittiin johtoon. Punakaartit saattoivat myös omavaltaisesti lähteä kotiin rintamalta, sillä esikunnilla ei ollut tarpeeksi auktoriteettia estää joukkojen lähtöä. Valkoisten joukkojen johto oli ammattitaidoltaan aivan toista luokkaa punakaarteihin verrattuna, vaikka suojeluskuntien rivimiehillä ei ollut sen enempää kokemusta sytimisestä kuin punakaartilaisilla. Valkoisten ylin sodanjohto koostui Venäjän keisarikunnan armeijassa palvelleista upseereista, joista tunnetuimmat olivat Mannerheim, Hannes Ignatius, Karl Vilkama ja Ernst Löfström. Valkoisten joukkojen alempaa upseeristoa edustivat puolestaan Saksan armeijassa koulutuksen saaneet ja itärintamalla sotineet suomalaiset jääkärit. Sodanjohdon ammattitaito oli sitten merkittävästi parempaa valkoisten joukkojen puolella. Maaliskuun alkupuolelle tultaessa punaisten hyökkäykset oli torjuttu ja punakaartien voimat uusien hyökkäysten toteuttamiseksi ehtyneet. Samaan aikaan Mannerheim valmisteli suunnitelmia hyökkäystä varten. Valkoisten joukkojen tavoitteena oli iskeä ensin Tampereelle johtavien rautateiden ja maanteiden strategisiin risteyksiin ja saartaa sen jälkeen Tampere. Tampereen valtaamisella oli tärkeä symbolinen merkitys sen ollessa 1900-luvun alun Suomen tärkein teollisuuskaupunki ja vasemmiston tukialuetta. Mannerheim komensi joukkonsa hyökkäyksiä 15. maaliskuuta 1918. Raskaimmat taistelut käytiin Länkipohjassa ja Kurussa, jossa kaatoi yhteensä noin 150 miestä. Länkipohjan taistelun aikana valkoiset joukot teloittivat myös ainakin 90 vangiksi jäänyttä punaista Länkipohjan verilöylyä tunnetussa tapahtumassa. Raskaasta vastarinnasta huolimatta valkoisten onnistui murtamaan punaisten puolustuslinjat ja edetä aina Tampereen eteläpuolelle Lempäälään saakka, katkaisten Tampereen huollon kannalta kriittinen rautatie Helsinkiin.
Valkoiset joukot valmistautuivat Tampereen valtaukseen, joka oli siihen asti sen historian suurin taistelu Pohjoismaissa ja tänäkin päivänä suurin asutuskeskustaistelu Pohjoismaissa. Taistelusta Tampereen hallinnasta tuli verinen kummankin puolen kärsiessä suuria tappioita. Punaiset joukot puolustivat Tamperetta sitkeästi ja valkoisten joukkojen oli edettävä kohti keskustaa asutuskeskustaistelussa talo talolta. Tampereen valtaus sujukin paljon Mannerheimin esikunnan alkuperäisiä suunnitelmia hitaammin. Punakaartit yrittivät etelästä murtaa Tampereen saartoa, mutta valkoisten asemat Lempäälässä kestivät hyökkäykset. Valkoiset joukot keskittyvät ammattitaitoisten upseerien johdolla tykki tuolta Tampereelle edeten samalla kohti keskustaa useista suunnista. Saartuilla punaisilla joukolla ei lopulta ollut mahdollisuutta voittaa taistelua, ja viimein 6. huhtikuuta 11 000 punakaartilaista antautui valkoiselle armeijalle Tampereella. Tampereen taistelussa kaatui kaikkiaan 800 valkoisen armeijan miestä, 1100 punakaartilaista ja 70 siviiliä. Lisäksi tykistötulitus ja siitä seuranneet tulipalot aiheuttivat mittavia aineellisia vahinkoja Tampereella. Tampereen taistelun jälkeen valkoinen Suomi oli saanut sotilaallisen yliotteen, mutta punakaartit pitivät yhä hallussaan Helsinkiä, Turkua ja Viipuria sekä hallitsivat Venäjälle menevää rautatietä, jonka kautta Leninin neuvosto Venäjä saattoi toimittaa aseita punakaarteille. Punainen Suomi romahti kuitenkin nopeasti Tampereen taistelun jälkeisinä viikkoina sen jouduttua kahden rintamaan sotaan, sillä Saksan keisarikunnan joukot nousivat maihin Hangossa ja Loviisassa aloittaen etenemisen kohti Helsinkiä ja pohjoista katkaistakseen punaisen Suomen kahtia. Saksalaiset saapuivat Suomen senaatin avunpyynnön johdosta. Saksa sitoutui auttamaan valkoista Suomea voittoon sisällissodassa ja Suomi kiinnitettiin taloudellisesti Saksaan sopimuksella, joka teki käytännössä Suomesta Saksan taloudellisen vasallin. Vähäisistä uutta maata puolustaneista punakaarteista ei ollut vastusta ylivoimaisen kaluston ja kokemuksen omaaville saksalaisille. Saksalaiset etenevätkin nopeassa tahdissa Tammisaareen, Lohjalle, Siuntioon, Kirkkonummelle. Punaisten hallitus pakeni samalla etenevien saksalaisten edestä Viipuriin, josta vetäytyminen Venäjälle kävisi nopeammin, tappion ollessa jo selvä. Helsinkiin jääneet punakaartilaiset olivat jo päättäneet antautua ylivoimaiselle saksalaiselle, mutta kansanvaltuuskunnan edustaja saapui Helsinkiin ja taivutteli joukot jatkamaan taistelua saksalaisia vastaan. Helsinki vallattiin lopulta huhtikuun 11-13 päivä käydyissä taisteluissa, jossa surmansa sai kaikkia 400 ihmistä. Helsingin puolustus oli ollut heikkoa ja Espoosta etenevät joukot saivat laivaston tykistä tukea mereltä samalla kun kaupungin maanalaiset suojeluskunnat nousivat aseisiin. Saksalaisten noustua maihin punaisten johto ymmärsi sodan olevan hävitty ja jäljelle jäi vaihtoehdoksi pako neuvosto Venäjältä. Valkoisten edetessä kohti Lahtea pohjoisesta, saksalaisten edetessä etelästä, punaiset kiirehtivät joukkojen evakointia itään, Turusta, Raumaalta ja Porista. Punaisten pako epäonnistui ja joukot Hämeessä joutuivat motituiksi valkoisten ja saksalaisten kohdattua Lahdessa 20. huhtikuuta 1918. Länsi-Suomen punakaartit yrittivät kuitenkin edetä Hämeen linnasta Lahden kautta kohti Venäjää, sillä Lahta pitivät hallussaan melko pienilukuiset saksalaiset ja valkoiset joukot. Saksalaisten pääjoukon edeten samalla Helsingistä Hyvinkään kautta Riihimäelle. Karjalassa valkoiset onnistuivat katkaisemaan punaisten joukkojen maayhteyden Venäjälle Raudun taistelussa, jossa valkoiset etenkin kärsivät raskaita tappioita voitosta huolimatta. Taistelun jälkeen punaisten itäiset joukotkin olivat saarretut. Pakenevien punakaartilaisten ja tuhansien siviilipakolaisten epätoivoiset murtautumisyritykset itään epäonnistuivat yhä kiristyvän saksalaisten ja valkoisten joukkojen saaltorenkaan sisällä. Lopulta epätoivoinen taistelu loppui punaisten länsijoukkojen antautumiseen Lahdessa vappuna 1918. Idässä Viipurin hallinnasta oltiin käyty erittäin verinen taistelu, jossa kumpikin osapuoli syyllistyi lukuisiin teloituksiin. Kansanvaltuuskunnan onnistui paeta saaretusta Viipurista laivalla Venäjälle, jättäen punakaartit taistelemaan oman onnensa nojaan epätoivoista taistelua. Valkoiset olivat katkaisseet tien itään ja Viipurin punakaartit joutuivat vetäytymään länteen, jossa punaisten läntinen armeija oli juuri antautunut. Viimeiset punaiset olivat motissa Kymenlaaksossa vihollisen lähestyessä joka suunnasta. Viimein nämäkin joukot antautuivat toukokuun alussa päätteen Suomen sisällissodan taistelut.
Suomen sisällissota ei päättynyt rauhansopimukseen, vaan viimeisten punaisten joukkojen antauduttua suojeluskuntien ja senaatin valta ulottui koko Suomen alueelle. Hävityt punaiset joutuivat odottamaan maanpetostuomioitaan vankileireillä punaisten johdon oleskellessa Neuvosto-Venäjälle. Symbolisesti sota päättyi 16. toukokuuta Mannerheimin johdolla pidettyyn voiton paraatiin Helsingissä, jossa tuhannet ihmiset juhlivat punaisen vallan kukistumista. Sisällissodan jälkeiset tapahtumat, kuten Suomen kuningaskunta, sotaretket Venäjällä ja tuhansien punaisten kuolemat vankileireillä, ansaitsevat mielestäni oman videonsa, kuten myös sotaa edeltäneet tapahtumat ja sodan terrori. Näytä peukkoa ylös, jos tykkäsit videosta, ja kommenttikenttään voit laittaa ehdotuksia tulevien videoiden aiheista. Kiitos, kun jaksoit katsoa loppuun.